Joo, mulla on tässä tämmönen vanha mökki. Okei. Mä haluaisin maalata se vähän niin kuin eri väriseksi. Onnistuuko sellainen? No kyllähän se käy. Tiedätkö sä, millä maalilta on ennen maalattu? Tällä. Okei, eli et tiedä. Niin. Aluksi meidän täytyy selvittää, että onko se öljymaali vai vesiointeista akrylaattimaali. Miten se selvitetään? Otetaan täältä alhaalta, se maali vähän irti, niin koepala ja katsotaan mitä maalia se on. Tästä nyt huomataan tästä maalikalosta, että tää on aika taipuisaa, eikä mene katki taivuttaessa. Niin tää on vesiointeista akrylaattimaalia. Joo. Jos tää seinä olisi öljymaali, niin tää maalikaulo menisi rusahtaen rikki. Eli nyt me voidaan maalata tää vesiointeisella talomaalilla. Selvä, tehdään niin. Hei muuten, mitäs tää musta piste tässä on? No se on niin sanottua mustapilkkuhometta. Se on aivan vaaratonta ja siitä päästään eroon homepesuun. No mistä mä aloitan maalaamaan? Ei nyt vielä ruveta maalaamaan. Ensiksi meidän täytyy tehdä esikäsittelyt tällä seinällä. Eli meidän täytyy ottaa irtolika pois teräsharjaamalla sekä irtonainen maali täytyy skrapata pois. Pitääkö kaikki maali lähteä pois? Ei, pelkästään irtonainen maali skrapataan pois. Mutta koko seinäpinta täytyy käydä lävitse. Ja sitä irtonaista maalia voi olla ihan missä vaan täällä seinässä. Elikkä tää on ihan turha tässä. Se on aivan turha. No mä vien tän pois. No niin, nyt se on seinä putsattu sitten. Okei, hyvältä näyttää. Mitäs seuraavaksi tehdään? No seuraavaksi me homepestään nämä seinät. Millä välineellä? No ihan perinteinen juuriharja on hyvä siihen. Ja tietenkin se homepesu aina. No niin, nyt tää on pesty tää seinä. No nyt sitten odotetaan semmoinen 30 minuuttia ja sen jälkeen huuhdellaan se pesuaine pois tuosta seinästä. Ja sitten annetaan seinän kuivuu ja huomenna päästään maalaan. Seinä on nyt kuivunut yön yli. Se näyttää ja tuntuu kuivalta. Mut mitäs tästä on lähtenyt maaliin tästä seinästä? No niinhän se kuuluukin. Kun me skrapattiin, niin sieltä saatiin se irtonainen maali pois ja puu tuli näkyviin. No mitäs sille pitää tehdä? No se täytyy pohjustaa Vuodex Aquabassella. Miksi? Vuodex Aquabase suojaa puuta laholta, homelta ja sinistymäsieneltä. Nyt on suojauksetkin tehty, niin aloitetaan tää pohjustaminen. Se on aina tärkeää tehdä, että suojataan kaikki kivetykset ja sorat ja kasvit, ettei ne likannut maaleista. Puusuojalla evitetään vaan noihin puupaleisiin kohtiin, eli näissä missä puuta näkyy. Ei tarvitse koko seinää sivellä pohjustella. Kuinka paljon sitä laitetaan? No kertasively riittää. Nyt meidän pohjustet on kuivunut, niin päästään pohjamaalaamaan. Millä se tehdään? Nordica Primer pohjamaalilla. Ja pohjamaaltaan vaan puupaleat pinnat. Eli ei koko seinä. Ei koko seinä. Kun tehdään tätä seinänmaalausta, kannattaa aina käsitellä nämä lautojen rimoja alapäätä. Eihän se mihinkään näy. No ei se näykään, mutta kun vettä sataa, niin se vesi valuu tästä näin ja se imeytyy tänne riman alapäähän. Ja sitten se imeytyy puuhun ja se irrottaa tuon maalin. Tehdään näin, käytetään tämmöistä pahvisuojaa. Joo. Ja sitten töpötetään täältä, ettei sokkeli likannut. No, toihan on kätevä. Nyt se pohjamaallakin on jo kuivunut, Joo. niin päästään pintamaalaamaan. No millä se tapahtuu? No seuraavaksi maalataan Nordica Eco talomaalilla. Se on 2 teho akrylaattimaali ja se antaa parhaan mahdollisen suojan puutalolle. No mistä mun kannattaa nyt aloittaa? No kannattaa aloittaa näistä vaaleista räystäsaluslaudoista. Nyt päästään pintamaalaamaan. Ja sä ajattelit maalata punaisella tämän talon. Kyllä. Oletko sä valinnut sen ulkomaalin täältä ulkomaalaisvärikartan mukaan? Kyllä. Okei, mikäs värisävy se mahtaa täältä olla? Se on tuo. Okei, tommonen tupapunainen. Ja mä kävin kaupasta hakemassa tämmöisen pienen testipurkin, että jos sattuu ilman väärän värinen, niin ei me koko purkki haastuu sitten. Testataan. Miltäs tää testimaalaus nyt sit näyttää? No tää on just sellainen väri, kun mä oon ajatellut. Okei, aloitetaan sitten maalaaminen.
talo on nyt maalattu kerran, mutta vähän se kuultaa vielä läpi. Se on ihan normaalia, koska vaihdettiin talon väri valkoisesta punaiseksi, niin yksi pintamaalauskerta ei riitä, vaan tarvitaan vielä toinen pintamaalauskerta, jotta saadaan väristä peittävä ja tasaväri. No nythän tää näyttää todella hyvältä. Joo, se on tasavärinen ja peittävä. No entäs nämä sitten? No ne nyt viimeistellään vielä valkoisella Nordica Eco talomaalilla. Se on sitten talo maalattu. Joo, tuli punainen tupa. Enää puuttuu se perunamaa. No niinpä.